Selvitkele. Non sta male, ok.
Ja, ja, ja. Hyvä Jonas! Auta kaveria nyt!
Nostaa jätkät! Thank you.
Tässä päälle vaan! Auta kaveria nyt hei! Varmistaa! Nosta! Voittava Joona! Nostaa. Hei, kaveri lappuu nyt. Selvet piikke. Rauha. Kuetta rompee. Me tiedettiin, että nyt. Nyt siellä on. Väleni, Janoni. Peittää vaan Santtu. Ei pääse. Hyvä. Hyvä oli Ville.